Nyt on pikkuhiljaa loman aika ja työpäivä taputeltu lauantai ja nyt mulla alkaa kesäloma 2 viikkoa. Inka ja Benkku tuli tänne duunipaikalle, lähdetään täältä, pyörähtää jonnekin päin. Pestiin autot, Honda ja Bemari tuossa äsken ja nyt liikutaan eteenpäin. Viime videon pohjalta jengi sanoi, että kameran äänen laatu särisee. Nyt mä kävin täällä stadipuolella, kävin ostaa mikin tähän kameraan ja katsotaan, että tuleeks nytte jonkin verran paremman laatusta äänen suhteen. Siinä on niinku mun ja Benkun tavarat. Ja kun Bemarilla mennään liikenteeseen, niin pitää ottaa jotain työkaluja mukaan. Ihan tämmönen perus räikkäsetti vaan messiin, että jos jotain ihmeellistä pienempää hommaa, niin sit on ainakin jotain työkaluja. Ei siis, että autossa olisi mitään vikaa, kumminkin pidempi reissu nyt tiedossa. Pitää varautua, jos jotain ilmenisi, niin on edes jotain mukana. Nyt on muutama kassi vähemmän, mitä aikaisemmin oli. Nyt olisi pidempi reissu tiedossa. Nyt ollaan menossa Imatralle, kylpylähotelliin. Nyt heitetään vähän löpöä tankkiin. Täällä Imatralla tosiaan ollaan yhden yön ja huomenna lähdetään jatkaa jonnekin. Jonnekin olisi tosiaan ajatus sitten mennä. Täällä tosiaan kylpylä kanssa hotellin yhteydessä, niin pääsee sitten sinne polskimaan ja oleskelee ja rentoutuu. Nyt käydään jossain syömässä ja hakee jotain ruokaa kaupasta tai jotain mättöä ja juotavaa illaksi. Olisi edelleen myytävänä. Mä en tosiaan tiedä, kuuluuko ton mikrofonin kautta mitenkään paremmin, jos mä etenkin tuolta kamera takaa puhun, mut se selvii sitten, kun mä oon se video editoinut ja koneelta kuuntelen, ja totta kai teidän kommenteista sitten päätellen, että onks yhtään parempi. Heti hakee vähän pizzaa ja kebappia ja nyt mennään syömään jonnekin tonne. Oli tuolla Nurtseilla niin paljon hanhenpaskaa, että tultiin sitten tänne sisälle syömään. Nyt on safkaa vedetty ja pieni ruokakooma. Hyvät maisemat on tuolla takana. Tsekatkaa, hyvin näkyy tonne. Sitten kohta puoli suihkun kautta sänkyy ja katsotaan tuleeko se telkkaripuolet mitään. Tällaista se on, kun ollaan skidin kanssa reissussa. Yö nukuttu hyvin ja aamupalalla käyty. Nyt mennään taas tuonne kylpylä puolelle hetken aikaa. Sitten lähdetään sitten jatkaa matkaa. Sitten taas polskimaan. Poseeraa vähän, Benkku. Tää pikkumies purkaa vähän energiaa tuolla. Katsotaan kauan jaksaa. No ei kyllä katsota kauan jaksaa, koska tää jaksaisi varmaan koko aukioloajan olla tuolla. Mutta käydään tsekkaa minkälainen mesta. Onks sulla hauskaa, Benkku? Joo. Ajat sä kovaa? Joo. Pakko kyllä sanoa, että niin ryytynyt fiilis nyt tämän jälkeen, kun on ollut tuolla kylpyläpuolella ja sitten on riehuttu tuolla puistossa skidillä vielä energiaa piisaa. 2 minuuttia kun ollaan ajettu, niin eipä sitä energiaa enää ollutkaan niin paljon. Tultiin tsekkaa kotieläimiin, tossa oli muutama ja nyt ajetaan 600 metriä jonnekin päin ja sit mennään katsomaan lisää. Tultiin nyt tämmöseen suljettuun metsään ja katsotaas mitä eläimiä täältä löytyis. Sieltä tuli möhkäle.
Mä en halua tietää, mitä tolla on käynyt. Moro! Moro! Mitä kaverukset? Se. Tässä on varmaan se äskeisen kanan sulat. Tässä on jotain tapahtunut. Se on ihan mukavaa vaihtelua tulla tämmöiseen paikkaan, nähdä tällaisia kotieläimiä tällaisella eristetyllä metsäalueella. Tämä on vähän vaihtelua siihen perusarkeen, mitä yleensä on, niin suosittelen ehdottomasti käymään. On eri paikkoja varmasti ympäri Suomen, missä on vastaavanlaista. Mä ajan autolla. Mikä auto se on? Toyota. Toyota? Oikea. Tosiaan kun määränpäätä ei ollut, tultiin tällaiseen pieneen mökkiin. Täällä tosiaan ollaan nyt yksi vuorokausi ja lähdetään sitten aamulla jatkaa matkaa. Ja tää on tosiaan nyt Lappeenrannasta 30 kilsaa, eli Lappeenrannan keskustasta 30 kilsaa about tää paikka, missä me nyt ollaan. Vähän vaihtelua siihen, missä me oltiin viime yönä kylpylähotellissa. Nyt on vähän tämmöstä metsän keskellä olemista. Pitää toi bemari vielä viedä tuosta parkkiin. Tonne! Täällä vähän useampi mökki vierekkäin ja tosiaan tuntuu, että me ollaan täällä tällä hetkellä ainoat, koska tossa ei ole yhtään autoa parkissa eikä yhtään henkilöä ole näkynyt. Oho! Ihan hyvän näköinen aukeama täällä on kyllä. Sieltä tulee sorsaparvi tänne päin. Kello rupeaa olemaan sen vertaa, että me mennään nyt untemaille ja katsotaan sitten mitä huomisella tekee. Lähdetäänkö me sitten kotipäivä jonnekin muualle vielä, mutta nyt levätään vähän aikaa. Ollaan menossa tonne kotiin päin tänään, mennään Kärkkäsen kautta. Tässä matkan varrella bongattiin taas tämmönen kotieläinpiha. Ja tää keli, mikä täällä on tällä hetkellä, niin on semmonen, että täällä rupeaa kohta puoli ukkostaa. Tuolla vieressä ainakin sato suht runsaasti. Katsotaan sitten, että kastuuko tässä matkalla vai ei. Tänään pitäisi olla tän kesän toisiksi kovin ukkosilma. Että katsotaan ehitääks käymään vielä ihan kuivin täällä. Benkku ei oikein nää eläimet ollenkaan kiinnosta, niin sitä kiinnostaa ainoastaan tuo traktori, mikä tuossa on. Koko ajan se kinuu vaan, että mentäis ton traktorin luo ja traktorin luo. Mennään nyt siihen traktorin luo. Me ei nää eläimet oikein sitä huvita niin paljon. Meidän tuuri tosiaan rupes sataa nytte, mut kyllä me tosiaan hyvin ehittiin kattoo nää läpi. Semmonen pikakierros vedettiin ja nyt lähdetään tästä Lahteen päin. Käytiin Lahdessa kaupassa ja tultiin sitten himaa, haettiin matkan varret safkaa. Seuraavaksi vedetään safkat ja sit vaan omakotikulla kallis. Ollaan himassa yötä. Katsotaan mitä huomen, ollaanko sitten kotosalla vai mennäänkö jonnekin. Lauantai sit tosiaan mennään tonne Raaseporiin päin. Mennään mökille viikoksi, ollaan siellä viikko ja sit sen jälkeen lähdetään vielä jonnekin pariksi päiväksi. Vai mennäänkö? Joo. Mennään pariksi päiväksi sit jonnekin ja sit onkin loma ohi. Uusi päivä ja mä tulin tosiaan piipahtaa täällä työpaikalla. Meille tuli tuolta noita japanilaisia vanteita tänne valikoimaan. Mä tuun purkaa ne, katsotaan, että minkälaista settiä sieltä tuli. Niitä on sit mahdollista ostaa auton ostoyhteydessä auton alle. Mutta kurkataan, minkälaista settiä sieltä nyt tuli. Siinä olisi nyt japskivannetta tarjolla. Siinä on tosiaan workivannetta, work emulsionit, meisterit, wetsia, workia. Mainvannetta. Siinä on nyt alustava setti, millä lähdetään liikenteeseen. Mutta tosiaan semmoista vaihtoehtoa nyt meillä on kans täällä tarjolla. Että mitä mä tuossa videoa äsken editoin, niin kaikki mitä mä oon tuolta kameran takalta puhunut kuulostaa niinku hiljaiselta. Mä oon joutunut siinä äänentasoa vähän nostaa. Mä koitan jatkossa tota mikkiä jotenkin asettaa silleen, että se kuulostaisi vähän paremmalta, kun mä kuvaan tuolta kameran takalta. Tää eka lomaviikko oli aika lailla tämmönen. Me lähdetään huomenna tonne mökille päin Raaseporiin. Ollaan viikon siellä. Mä tuun ottaa siellä sitten jotain videoja, tekee video.
joo. Ja katsotaan mitä keksii sit siellä. Nyt on vaan vähän tällaista vaihtelua. Ei oo auton laittoa, koska en oo sitä autoa nyt tekemässä. Ehkä meen tossa illalla vielä tekee vähäksi aikaa. Viikon päästä sitten pääsee aikaisin taas sitä autokimppuun. Mut mä kiitän, että katsoit tänkin videon ja me palataan sitten ensi video parissa. Ja siinä sitten ihmetellään, että mitä saadaan siellä mökillä aikaiseksi. Jotel terää, moro!